Hyvää huomenta, lauantai aamu kello 8. Käydään hakemaan noi medialiivit. Me käytiin tossa tosiaan nukkumassa tossa pikkiksen vanhemmilla ja nyt mennään katsomaan, että minkälaista kangasniemellä on meille tarjota täällä niin sanotusti. Ootko herännyt jo? Pikkuhiljaa. Tästä tulee hyvä päivä. Huomenta. Huomenta. Miten menee? Mitä? Miten menee? Ihan hyvin. Käykö se lenki? En käynyt. Mikä se on tota, missä se lähtö on? Se oli tosta vähän tonne päin ja se on tossa niinku tien varressa. No niin, miten sä aamu alkanut? Aamu alko ihan hyvin. Herätys ja kunnon aamupala ja pikku reippailu. Sit sekoiltiin itsemme tänne. Mitäs te olette oikeesti reippailu? Käytiin kiertää paljon ympäri. Se oli aika lailla. Mitäs te aamupala sisälsi? Aamupalalla oli leipää ja kinkkuja, juustoa ja kananmunia ja puoltomiehet otti vähän puuroa. No niin, hieno homma. Hei. Hyvää rallia nyt sitten tein. Nyt suunnitellaan vähän, että mitä päivä etenee ja millä tavalla lähdetään toteuttaa tätä meidän ideaa. Joo, hyvä. Muistitko nukkua? Juu, ei mulla mitään hätää. Tää tulee etukäsin. No joo. Kun ei ole kiire, niin se on aina hauskaa. Kyllä. Pitääks piikit ottaa pois siirtymällä vai? Mikä juttu? Ei, kun siis vielä katsastukseen menossa, niin ei saa mennä kuin siirtopyörillä. Sitten laitetaan vasta tuolta. Siellä on jopa kaksi ihan pränikkää. Aha. Säästellään jo viimeiselle pätkille. Jos... Tai ne ajaa nyt kolmeen. Sä vähän paljastit teidän taktiikkaa. No, mä nyt kuvittelen näin, että näin sellaista. Ne on pitemmille pätkille ne on parhaimmat ja ne on lyhkäisemmät. Ne on vanhoidut. Ne on kohtuu hyvät. Ne on vanhatkin. Nyt kun tää keli lämpii, niin se ei vaan pysy niin kuin kovana se tie, että se on ihan varmaan. Se on semmoista sorarallia. Sitten ketä siellä numerot isonee, niin aina pahemmaksi muuttuu. Morjesta. Täällä näkyy tuttuja. Mitkä on päivän tavoitteet? No kun ekan keskeytti, niin nyt pitää voittaa. En mä tiedä, ehkä... Ylivoimaisesti. Kolme joukossa, jos ollaan, niin mä oon ihan tyytyväinen. On siellä moni muukin halukas. Vaikuttaako lähtönumero? Vaikuttaa varmasti. Se tässä vähän huolettaa, mutta pyörään se vähän syö. Mutta... Kyllä. Kivahan siinä sorassa ajaa, ei siinä ole mitään. Ei mitään. Tsemppiä kisaan. Näin joo. Miksei sulla ole telttaa? Tää tulee heti pro-meini, kun on teltta. Kato nyt, ihan pro-meini. Äijä meinaa tähän itsellä kiireä heviä. Eiks puolelta ala? Onks teidän autois paljon eroa? Väri varmaan. Kumma auto on parempi? Hä? Sepiloinenpi heppoi vai? Joo. Sannat vähän etumatkaa. Ei se kato, ei se aina se teho sitä ratkaise. Mut mietin, ne tuli viimeksi meidän pätkällä ohikin vielä. Jännä. Ei se aina kerro. Paljon on hevosvoimia. Pysyitte tiellä. Sepi ei pysynyt. Pikkis hei. No? Katos mikä tuolla. Katos vaan. Mikä siellä? Siellä on tuonne Riasa Siara. Siara? Joo. Kummalta puolelta mitä kuvaa? Justiin on kaadettu sinne, niin... Paas ovi kiinni. Tätä puolta sai kuvata. Sieltä puolta kuvataan nimenomaan. Joo. Kato, tämähän on sama sukunimi kuin meikäläisellä. Tää on tuolla Repsilon puolella, kun on niin lihava kärtturi. Pitää omata seuraavaksi tilaa autoon. Repsikan puolta kanssa on kyllä. No mutta sehän kertoo siitä tuon yritystä. Kyllä, ja reeneissä pitää kootoa. Kyllä, se on, ai sielläkö se meni? Se meni viime viikon loppuna reeneissä vähän kootu. Haitte rajat? Joo. Nyt se on napsu takas. Vai kaksi? En tiedä. Ei, se oli hyvin hidasta pätkää se niin, se reenipätkä. Ja nyt kun päästään isolle tielle, niin sitten antaa soittaa. Ja Martti sanoi, että mitäkö se meni, että jos menee puskoon, niin kaadetaan sitten sillalta päästään nettiin. Kertokaa se joku paikka, mistä käydään kuvassa, semmonen, mistä saadaan tää video nettiin, että kaata nettiin.
Onko joku semmonen... Ei me tiedetä, me aetaan pimeeseen. Niin ne kaikki sanoo, mutta... mutta jotain veikkauksia viime vuosilta, jos sattuisi olemaan samoja pätkiä. No mä oon ollut täällä, mä oon itse ollut täällä 100 kertaa. Ja tiedän se, että täällä on haastava reitti. Ja jos en ollut ajamassa, on ollut kattomassa. Ja todella, siis tykkään olla ajamassa ja tykkään olla kattomassa. Ja yhtä lailla tykkään istua kartturina. Joo. Onks, mikä pätkä olisi niinku... Voisi olla haastavin, jos tota... En mä tiedä ennakkoon niitä. Mutta se, että mitä reittikarttaa tuossa katoin, niin osittain on ajettuja. Että ei ole ainakaan nyt, että olisi kokonaansa sellaista. Mutta samoja teitähän on hyvin tiiviillä alueella. Että, joo. Että... Toivottavasti, toivottavasti tie pysyy semmosena niin kuin samanlaisena kaikille, että ei hirveästi menisi tota noin niin... No kyllä, kun tänä päivänä lähdetään 86 numerolla reitille ja ne on uuhannut vähän vettä ja räntääkin. Ja... Ja kun tää pohja on nyt näin huonossa kunnossa, niin on haastava keli, että, kyllä. Että sillä asenteella lähdetään nyt, että selviytymiskisana, että ajetaan läpitteen ja yritetään mahdollisimman hyvät pisteet ja kesällä hyökätään. Kyllä. Ei muuta kuin tsemppiä teille kisaan. Kiitos. Kiitos. Tsemi. Tsemi. Mistä nyt lähdette? Katsastukseen. Ai. Joo. Ettekö te katsasta näitä ennen kisoja? Mitä? Onko nää liikennevakuutus katsastus vai? Normi... Ei, kun tää on niinku kilpa-autokatsastus. Mä ajoin eilen sen pelin kattoo meidän turvallisuusvarusteet ja... Miten pitkä leima siinä sitten tulee? Tän yhden rallin verran. Niinkö on meillä siis auto pitää katsastaa kerran vuodessa niinku henkilöautokin. Ai oikeesti? Juu. Ihan niinku normi? Juu, me käytetään ihan normikatsastus, eli valot kaikki pitää toimia, mutta nää kilpaa, en mä tarvitse. Kilpa-autokatsastus on eri asia. Mille sä ajat tän sitten sinne katsastusasemalle? Tää kerran Lailerin. Ai. No missä sun töötti on? Tässä. Ai. Enpä tiennyt totakaan, että nää oikeesti katsastu. Ei varmaan no, tiennyt katsojatkaan. Siis ihan yhtä lailla sunkin autossa katsastetaan brittikikin. Ei, ei, mutta siis... Tuolla niinku normiasemalla. Niin, normiasemalla. Joo, kun nää ajetaan yleisen teillä, niin pitää olla tieliikennekelpoisia. Niin joo, totta. See you later. See you later. Joo, tää jännittää enemmän kuin ykkösen lähtö. Onko sulla nastoi noissa renkaissa? No. Ne on ihan uudet. Kitta! Jos joku on myynyt noin uutena, niin sua on huijattu. Ne on kitkat. Kitkat nastoilla. Okei. Okay. Se meinaa vähän poreilla jo ennen kuin pääsette pätkälle. Onko teillä ollut jotain problematiikkaa tässä? Torstaina venttili poikki ja mäntä ja kans paskaks ja korjattiin ja torstaina uusi loppu ja venttili jummi ja vanhoja seedipaleja meni männän päälle ja meni uudestaan kans paskaks ja toinen mäntä paskaks ja nyt ollaan täällä ja vähän poreilee. Teillä on ollut ohjelma? Joo, ei se pitää, katsotaan tässäkään, eikä me jotain keksi. Toivottavasti kaikki menee kuitenkin hyvin päin kuitenkin. Tsemppiä ralli. Kiitos. Oot ennenkin tämmöselle uraa ajanut. No en mä nähnyt, että tässä oli tämmönen. Nuotti vaan pyörässä. Äijä ei antanut nuotteja tähän katsastushalliin ajoon. Ei. Pimeeseen ajettiin tääkin. Niin on pimeeseen ajo opetellaan. Joo, lähetään ihan tästä katsastushallista. Hyvä tökkää pääsin, niin se ei mene sit tuo pätkää, kun on kiukku päällä. Kyllä. Mitäs me saadaan tuolla Sepille semmonen oikein vähän angsti? Mä hoidan sen tuohon. Okei. Okay. Mä hoidan sen vinoilun, niin kyllä me saadaan sille hyvä. Se on oikein. Kunhan nyt hoidetaan tää katsastus tästä alta pois. Niin, niin on. Joo. Hyvä rallye suuri. Me ollaan täällä Kangasniemi-rallin katsastuksessa. Ensimmäisenä varmistutaan siitä, että meillä on kyseessä se auto, mitä on ilmoitettu. Eli tarkistetaan ensimmäisenä runkonumero autosta. Sitten tarkistetaan sieltä papereita, että papereissa ei ole mitään merkintöjä, onko edellisissä kisoissa
kisoissa ollut jotain huomautettavaa. Ja me panostetaan turvallisuuteen, eli tarkistetaan turvavarusteet, kypärät, ajovarusteet, muut hanskat, alusasut. Penkkeihin panostetaan tosi paljon ja turvavöihin. Ne on tosi tärkeä osa turvallisuutta. Mites noi penkit? Kuinka kauan on voimassa noi? Penkeissä on 10 vuotta ja sitten kansallisessa kilpailussa on vielä 5 lisää vuotta. Joo. Onko vyöt sama määrä? Töissä on sama juttu. Joo. Minkälaisia asioita noista turvakaarista tarkistetaan? Turvakaaret katsotaan, että ne on ehjät, asianmukaiset, ettei ole esimerkiksi edellisessä kolarissa tullut mitään vaurioita niihin kaariin. Mitä jos on jotain korjattavaa, niin sanotusti mitä sitten tapahtuu? Voidaan tilanteesta riippuen antaa suullinen huomautus, voidaan kirjoittaa korttimerkintä, eli silloin auto korjataan kotona ja seuraavaan kilpailuun tulee hoitaa auto kuntoon. Ja kaikista pahin mahdollinen on sitten kilpailijalle se, että me hylätään se auto kokonaisuudessaan, ei pääse kilpailuun ollenkaan osallistumaan. Mikä on sellainen, niin kuin, mitä toivoisi kuljettajien ottamaan huomioon, niin kun tulee katsastukseen? Katsokaa, että kaikki turvallisuuteen liittyvä asia olisi kunnossa. Että on vähän hupsua huomauttaa samoista asioista moneen kertaan. Me ollaan täällä vaan auttamassa teitä tällä matkalla. Ei ole tarkoitus millään tavalla olla ilkeä. Että kaikki pääsee hengissä kotiin täällä. Nimenomaan. Kyllä. Turvallisuus ennen kaikkea. Kyllä. Mikä on innostanut sut tähän katsastushommaan ja tähän niin kuin ylipäätänsä rallihommaan? Mä oon ollut ihan semmosesta vastasyntyneestä. Se on äidin maidossa jo tullut tää harrastus. Kaikissa muodoissa ollaan itse ajettu rallia. Ja okei. Meiltä saa tulla kysymään, saa nykästä hihasta. Ei olla mitenkään täällä ikävään sävyyn, vaan ainoastaan teidän turvallisuutta varten. Jees. Ei mitään, kiitoksia ja toivottavasti kaikilla on asiat kunnossa. Kyllä. Kiitti. Pienet kommentit. Mitäs katsastus meni? No, yksi huomautus tuli. Ei ole kukaan ennen puhunut, että bensalinja kulkee kaaren niin kuin, ja ton helman välissä tuolla, että se pitää olla niin kuin toisella puolella. Niin kuin tuolla kaaren sisäpuolella? Niin. Se on ollut aina tavallaan, se menee niin makeasti siellä. Ja nyt ekan kerran tämmönen auto on kuitenkin järjestikin kesä ajettu, että aina löytyy. Tai tarkempia kavereita. Mutta eikö se ole hyvä, että tämmöisiä kuitenkin turvallisuusasioita kiinnitään huomioon? Se on ihan totta, jos sä vedät kylkijärjellä puuhun ja satana sulla on pensaleet, kun menee poikki. Niin ei se ole kyllä palaa sinne autoon. Ei, ja sitten toi pumppu, kun se vähän työntää sitä pensaa vielä. Että kyllä. Mitäs sen kanssa nyt sitten? Ei, sen saa ajaa nyt tämän kisan ja se on kortismerkintä, että seuraavaan kisaan se on korjattava. Joo, minkälaiset? Eli bensaliinia pitää laittaa niinku eri, mitä vetää. Muutetaan se eri kohtaa vaan tuolta. Joo. Yhdestä kohtaa. Oliks muuten mitään? Saatiin, auto oli vähän rökäs tos noin ja hain tuosta paikalliselta possikorjaamulta uudet tulpat vielä, niin vaihdoin ne äsken, niin nyt pitäisi olla sen puoleen pelit iskussa, mutta viimeiset tsekkaukset vielä. Se lähti ottaa tuolta irti. Niin. Kyllä. Että vielä sä otan nyt hyvää kuvaa, kun se on nyt ihan pellit vielä. No mä otan kuvaani suorasta autosta. Joo. Täällä on kyllä vähän täällä on kyllä tätä. No se oli siellä hanki, ei muistettu korjaa, kun meille jäi nyt tommonen kosminen vika siihen, että en tiedä ai vaikuttaako ai nopeuteen. Ai ai. Se voi olla, että pohja aika on tästä kiinni. Mä tiedän, kuka tän on käynyt tekemässä. Se on rappula käynyt hakkaa sen vasaralla, että se saa mainostaa. Niin. Eikö se ole näin? Joo. Niin, se menee niinku täältä, kaaren tältä puolelta. Se olisi pitänyt mennä tältä puolelta. Aa. Että ei se nyt sinänsä. Joo. Ai niin, ja sitten toinen juttu oli vielä, mä muistanut. Tuolla on jatko. Niin jatkoja ei kuulemma saa olla. Vaikka ne on noita. Joo, ei saakaan. Helkutin hyviä liittimiä, niin näköjään sekin on jotenkin unohtunut. Että no mut siinä tuli vähän puuhastelua sitten ensi viikolla. Vai? No eikä tässä nyt mikään kiire, jos seuraavaksi ajetaan kesällä joskus. Niin joo. Onhan se aina puuhastelua. Joo, mut pääsee ajamaan nyt tän rallin ainakin. Toivottavasti nyt jätkät mauttaa. Että
ajaa sitä omaa ajoa eikä ruveta katselemaan niitä hirveästi niitä oikeasti niitä aikoja. Meinaa se on... Se melkein voi väistää, että siellä on niin hirveä turat siellä näillä numeroilla jo, että... Niin joo. Että jos sä siitä karkaat, niin sit... Niin tos niinku malttias valttia. Sit on niinku on. Sit on niinku pitkällä tommosessa pöpelikas. Niin... Kyllä. Ei oo hauskaa. Kävittekö sitä läpi sitten vähän tota, että... Joo joo, kyllä me käytiin. Mä sanoin niinku, että jos tuntuu siltä, että se täytyy olla niinku oma luotto, olla oma fiilis ja... Joo. Kaikki pelaa hyvin, ettei tule hermostumisia, niin kuin viimeksi sen takia just, kun autosta virta rupi tökkiin ja tämmöiset, niin ne vaikuttaa hirveästi sen keskittymisiin. Et sulla pitää olla pää kylmänä koko ajan ja keskittyä täysin 101%. Kyllä. Pitää olla hereillä. Kyllä. Milloin toi Sepi menee tuohon lähtökaarealle? No 92 minuuttia tästä 12.30 eteenpäin. Elikkä siinä sitten joku aikakortti, miten se joo, menee? Joo, silleen kun ne menee omalla ajallaan sinne niin kuin AT-asemaan, ne saa aikakortin ja seuraavan siirtymäajan plus sitten sinne ensimmäiselle ykköselle, niin sit ne laskee sen ajan, että millä kellon ajalla sitten lähdetään sieltä. Että eihän tämä nyt hirveä matka, että mä veikkaisin, että olisiko se 15 minuuttia, viiva 20 minuuttia se siirtymäaika varmaan tuohon ykköselle. Että eli sun pitää olla siellä jonossa oikeassa ajassa niin kuin myös siellä? Että sä et saa antaa liian aikaisin. Siitä, jos sanot liian aikaisin, se on minuutti. Jos myöhästyt omasta ajastasi, niin se on 10 sekuntia. Okei. Se on tarkkaa, milloin on siellä jonossa. On, että kello pitää olla ajat kohdallaan ja kartturi pitää olla tarkkana, että laskee oikein. Että. Millä kellolla tuommoista sitten niin kuin katsotaan? Onko tuolla joku sekunti? No siis tuollahan on se valtakunnan kello, mikä on kilpailijan toimiston puolesta. Ja se mikä merkkinen kello se on? En mä tiedä, mikä se on. Se voi olla mikä vaan, mutta sen ajan mukaan... Onko se Seiko? Sen ajan mukaan niin kuin kilpailijan tai järjestäjän kellon mukaan mennään, niin siellä käydään omat kellot laittamassa sen mukaan aikaan, niin silloin se on näin. Me tultiin nyt tänne ykkösen lähtöön, mutta näyttää vähän pahasti siltä, että Sepi on lähtenyt. Me ollaan niin pihalla kuin peruna pellossa täällä. Me tultiin voittamaan omalla tyylillä. Tultiinko voittamaan? Tultiin voittamaan myöhästymisellä. Joo.
Mä pihalla. Oi voi. Missä se on? Missä se on se 92? Jonkun mutkan jälkeen. Ei näitä laskea kuitenkaan, ei ole tippaa. Oli mennyt mutka pitkäksi vissiin. Vähän oli vissiin luisunut pitkälle. Sepillä on ollut yrkkä päällä ja päästänyt yhden vähän niin kuin siitä ohi. Ottaa sitten seuraavassa kiinni se. Joo, kyllä. Sepi kolosi. Me selvitettiin kolmosen runkipaikka. Mikä niin mä kyselin, että kun tuli numero 91 ja sit katsottiin, että nyt on aika pitkä aika. Joo, lisävalo. Pitkä aika, niin mitä tapahtui? 92 eli käynyt kolme pelloja. Joo, vähän tuli silmille semmoinen oikee. Joo. Mitä siinä tapahtui? No, loikotettiin vitosella niin paljon kuin se tuli siihen ja mä ruvin piikkaa pienempään. Mulla oli kolmenen tuvas, mä näin, voi helvetti, se kääntyikin jo tonne. Joo. Niin mä menin kässäriä, että se menisi niin kuin kylkiellä sinne penkkaan. Ettei me olla siellä keulailla 100 metriä, niin se osui. Tuli kauhea lommo tuohon kylkeen, että se kääntyi siitä ympäri ja kyljelle oikealle puolelle. Kyljelle? Niin me oltiin oikealle kyljelle. Siis olitte ihan niinku melkein katolla. Juu, juu. Oho. Minkä heitteen vanteen? 4.9. Poisko? Miten te pääsitte pois siitä? Jengi nosti. Siinä oli varmaan 500 ihmistä. Onko sun linkaari siinä? No ei, kun en mä saanut kameraa päälle sieltä. Etkä ole tosissasi. No kun se on, kun vaihdetaan eri kameraan, niin käy näin. Meillä oli Jessen kamera, niin mä en saanut painettua sitä päälle ja sit rupii jo kello käymään, että pitää lähteä. Vittu, yks meni. Ei se oo kuvannut, se on pois päältä. Oliko se yrkäntykään? Oli. Mä katsoin, että se loppupätkä tuli ihan kovaakin siinä sitten. Oltiin siellä viimeisessä 90 ennen maalia. Niin. Siis joo, ihan ok. Siis ihan hyvin tulee, mut en mä tiedä siis mikä näissä ajoissa on. Kun me ruvettiin niitä seurailemaan, me jäätiin niinku ihan. No kakkosella me jouduttiin pysähtyä, kun Pemari oli poikittain tiellä. Jesse meni just tekemään siitä, että saadaan aikahyvitystä. Mutta niinku, AT-kortissa on tuloaika ihan eri kuin taas sitten ajaksi nontamaan aika. Että, ja Akkasen aikaa ei saatu edes kakkosella. Se ei näkynyt vaan siellä. Ja Akkasella syttyi nyt kolmosella pala-auto, niin se keskeytyi. Tää. Mitä se oli sitten? En mä tiedä. Ne oli siinä. Tuli nopea juttelemaan. No mitäs, säikäyttikö? Ei mitään, ei jäänyt takaraivoon. Enemmänkin me naurettiin sit sen jälkeen. Mä olin ihan murheen kryyn, että tähän jäi, mutta Jesse ei puhunut koko mutkas mitään. Me oltiin molemmat hiljaa, sit kun se rysähti sinne, me roikuttiin tälleen kyljellä ja siinä mä sanoin vaan, voi se jäi tähän, ja Jesse sanoi, ei kun pyörille ja metoja. Mut sit me lähdettiin. Ei mikään ikkunat ei hajonnut onneksi, toi meni toi takaposkille. Sanoit silleen, että vittu niin kovaa tultiin kolmonen, että pakko saada hyvin. Näet sä ton kyljen? Me ees katottu tätä, tajut, koska me oltiin tankkaamassa. No toihan siihen penkkaan löi. Ja sen takia se sit pyörähti mun kylki edeltä taas. Hei, jos te haluatte
kannattaa kuutset vinylsit ottaa teippiä, kun eihän nekään halja. Toi nyt halkee ihan kuin sinun peltikiritti, mutta niinku... Kato, ihan on ehjä. Voi lähtee helppoa. Niin kuin nyt pistää... Viitosel vittu täydet pyydist melkein. No. mitä tässä niinku kävi? Carteri sanoi. Mitä kävi? Legendaarinen, se tuli silmillä. Silmillä ja... Se oli muutenkin semmonen hämäävä paikka. Oota hetki. 3 varttia. Jaa, 3 varttia AT on tossa. Niin, mun mielestä. On, AT on just tossa. Joo, niin. Semmonen hämyinen pihan läpi tultiin näin ja mä sanoin Tuomakselle, että anna mennä vaan. Ja sit se putoskin 1-2 alta. Siellä meni sähkölinjat vähän eri suuntaan. Joo. Todettiin siinä vaan sitten, että no nyt me tiedetään, että missä ne kaikki ihmiset olikin, ne autot oli siellä kadun varressa, kun mentiin pätkällä. No. Ja hauskan pito. Tää nauratti. Tuomas sanoi mulle ensimmäisen, kun oltiin kyljellä, että no niin se oli siinä, kun peli pyörilleen ja käyntiin ja menoksi. Kyllä me jatketaan. Toi nyt on vielä onneksi tommonen pieni klöntti tuo kyljessä, että toi nyt ei paljon haittaa, ei tarvitse koripenkkiin viedä. Pani öljy piti kattoo vielä, kato alarajas on. Öljyä. En mä vielä kerkinyt. Kyllä se tulee heti kun on kylellään, niin jostain mittatikun reijasta aina pääsee. Onneksi meillä on nyt jotain liukastetta tuo mukana. Niin. Ja auto tekee tälle. Jetsen vaan sanoi, pidä uraa. Juu juu. Otohan se niinku, siis niitä vehkeet oli. Tää ihan oikeesti ne, ketä siellä tulee numero 16. Niin, niin sit voi olla vähän hankalampaa kyllä, että... Nyt se on laittanut videon siihen, että meidän ex-somen meni katsomaan. Oho! Kuuntele mitä se sanoo. Nyt meni kattava. Sammuks auto heti? Mä sammutin. Juu, että ei käy nyt kyllä tyhjä tai niinku... Se tuli vauhilla. Se tuli kun yleisökin kuuli vissiin äänestä. Jo, niin otas Niko toiset taskuun, ettei unohda. Niin, yleisö kuuli, että nyt tullaan täysin. Että... Tullaan, mutta ei tänne ole lähdetty nostelemaan. Näistä reijistä, jos painaa, mutta ei meni sitä nyt ruveta korjaamaan. Parempi se on ajakasti. Mutta otettiin onneksi video ennen kuin lähti, kun sanoit, että otas nyt tosta kyljestä kuva, että se on vielä suoraan. No, tää nyt on tämmönen pieni lontti. Tämmönen voi tulla ihan pelkästään, että nojaas penkkaan. Kyllä. Jesse antoi mulle lahja. Mahtavaa, hieno suoritus. No oli hieno. Laitetaan tähän se video nyt. Joo. Mahtavaa, hieno suoritus. Ja kylelleen. Se muuten tuntuu aika härskille olla siellä roikkua. Kun... Oi. Tuleeko sellainen vähän kuolematon olo siinä? Että... Ei, kun sehän niin silmis vilis, mutta... Kyllä siinä käy mielessä, kun se lensi niin kuin täällä Jessen puolelle ja kaatui, niin sitten tuli semmoinen, että oi nyt kun se meni katolle. Kyllä on pitkiä sekunteja, kun porukka juoksee sieltä tien toisen puolelle. Joo. Sitten se yksi tuli tuulilasiin ja näytti vaan näin ja joku näytti näin ja joku näytti näin. Ja... Tällaiselläks sä tajennu? Joskus silloin... Mut kovempaa. Ainahan kaikki jää penkalla kovaa.
Näytäs vähän se tänne. Siellä on. Pallot liikkuu. Hyvin meni niinkö? Joo, nyt se oli ihan sellaan niin kuin järkevästi, että ei mitään ylimääräisiä liikkeitä. Minne sitten mennään? No mä en tiedä, keretäänköhän mä tonne kutosalle. Uudestaan, mitä oli tehnyt? No oli vähän pistänyt niinku iskarin säätöä vähän kireämmälle neljänapsuun, että vitospätkälle vai nelospätkälle? Sille neloselle jo. Niin. Niillä oli ollut aikaa siellä, niin sanoi, että takapäätä pitäisi vähän vielä nostaa. Se oli nopeutunut aika sitten. No se oli aika tasasta niillä siinä se määrätty ryhmä. Mm. Ei ollut kuin kymmenyksiä neroja. Niin, että se keuli liikaa se auto vai? Ei, kun se oli tavallaan, kun se oli säädetty, kato liian pehmeäksi sille kovalle jäälle, kun mä ajattelin kovalla pakkasella testiä. Niin. Niin nyt se olisi pitänyt taas niinku muuttaa tälle pehmeämmälle kuin vetopito, niin se on jotenkin sit se ei vaan niinku pelaa siinä. On tämmöistä, pitäisi olla niinku ymmärtää ja leikkiä näiden säätöjen kanssa, pistää ylös niitä, että millä kelillä mitäkin tapahtuu, koska nyt ollaan niinku kuitenkin ohja-arvolla aika hyvät siinä. Joo. Et siinä on sitä vetopitoa, mutta se vaikuttaa siihen kellonaikaankin kyllä paljon. Että no hyvä, että jostain etenee. Tuli vinkkiä. Niin. Mm. Mut se on ihan hyvä, että aina pitää olla. Oho, missä tää meni? Katon kautta oikein. Oho. Vähän ympäri ja sit ylielleen. Sattuko mitään? Tai niinku kävikö mitään? Ei. Ei käynyt. Lunta tuli tupaan niinku kirjaimellisesti. Ei koskaan tullut kaadus. Niin paljon lunta tupaan. Joo, mutta hyvä, että selvisi säikäydöksellä tällainen niin kuin muuten. Joo, pelit kuntoon vaan ja se oli tytön eka kilpailu nyt ja mulle 30 vuotta sitten viimeksi ollut kilpurissa ajamassa, niin tästä ei ole mitään muuta kuin suuntaan. Ei mitään, tsemppiä tulevaisuuteen. Kiitoksia, hyvä kisa oli kaikki puolin järjestäminen, kaikki tuntui tosi mukavalta. Ja tiekin siinä ykkösellä kuitenkin oli jonkin määrin kohtuullinen, että ei ollut ihan niin pehmeä kyllä, kun olisi voinut kuvitella. Joo, pelättiin pahempaa. Niin. Kyllä. Ei mitään, tsemppii kaikille kilpailijoille ja hieno kisa. Jees, kiitoksia. No niin, miten se ralli nyt meni? Vaihteleva. Oli tapahtumarikasta Tuomaksen ensimmäinen kaato. Kaato, että ei huonosti. Sitten sen kaadon jälkeen niin me ruvettiin vain ajaa testiin ja säätää autoa alustaa paremmaksi. Ja saatiin me sitten loppupeleissä silleen, että ruvettiin pärjää isoille pojille. Joo. Mitä opitte tällä reissulla? Autoa pitäisi säätää varmaan olosuhteiden mukaan. Niin, että katso ne olosuhteet ja sitten alusta säädät. Niin. Ja vähän muistinpanoja siitä, että mikä on. On. Muistiinpanot on tärkeä juttu siinä, että tietää, että mihin suuntaan mennään. Kyllä toi viimeinen pätkä tuli ja sitten ihan niinku mallikkaasti. Kyllä. Minkälaisella fiiliksellä nyt tämän kisan jälkeen tällä, kun on pätkät ajettu? On hymyilyttä. Noniin. Aina hymyilyttä, kun on hauskaa ollut. Ei mitään. Ei muuta kuin seuraavaan ralliin. Seuraava ralli.
Näin niin, kiitoksia. Yes. Moi. Kiitos. No niin. No niin. Vittu mikä päivä. Ehjänä oot nyt täällä maalissa. Miten se nyt vikat pätkät meni? Siis vikat pätkät tuli yllättävän hyvin, että me säädettiin. Otetaan kaikki kamat tuolta pois nyt. Niin mä ajan sit kärry, ajan vaikka kärry tuohon. Niin säädettiin alustan säädöt samaa missä ne olikin aikaisemmin. Niin. Ja yhtäkkiä tuo auto, tiedätkö, kun mä lähinkin sillä, niin se tuttu, se istui vaan käteen. Ja saman tien ihan niinku, ei nyt vielä kärjen vauhtiin, mutta ihan siellä niin jäätiin 8 sekuntia äsken vikalla kärjestä. Niin. Ja me jäätiin aikaisemmin 40 sekuntia, että kyllähän jotain kertoo. Eli nyt sä opit tästä jotain? Opin. Mitä sä opit? Ettei mennä koskee sinne. Ei, mutta siis se, että tarkistetaan ne alusta säädöt. Niin, ja sit se, että kun on pehmeitä, niin sit on pehmeitä, että... Eri säädöt. Niin, sit ajetaan niillä kovemmillaan. Mikä maku jäi tästä rallista? Jäi hyvä. Siis se, että kolmosella pihalle ja kaikki tää tekoilu, niin oli ihan hyvä fiilis, tosi hyvä fiilis. Äijä on päässyt tonne netin legendavideoille jo Crash-juttuihin, että... Nyt mä oon. Saahan tota näkyvyyttä tolleenkin. Saa. Mutta... Äijä hymyilee ja... Hymyilee, on siis hyvä fiilis, on tosi hyvä fiilis. Siis nyt kun ei tarvinnut enää ajaa niinku kilpaa ja nyt sai säätää autoa ja Jesse antoi hyviä fiksuja neuvoja, niin ihan siis helvetin hyvä loppupäivä. Siis mä sanon näin, mä tiivistän sen siihen. Joo. Ei mitään. Kiitos. Olisiko tää video sitten tässä ja... Se on tässä. Kiitoksia. Kiitoksia.